Moi ja tervetuloa Heidin Neuleet Neule-aiheisen videopodcastin pariin. Tänään on maanantai 3.6.2024 ja mä päätin vihdoin pitkästä aikaa kuvata uuden jakson. Mä oon täällä ulkona. Mä luulen, että tässä on ihan hyvä tää valaistus. Mä oon tälleen varjossa. Tuolla nyt näkyy vähän toi aurinko tausta, mutta ei se mitään siellä. Siellä ei ole mitään nähtävää. Siellä on vähän kaikkea, mitä ei ehkä tarvitsisikaan näkyä. Mutta just nyt on aika hiljasta, mutta täällä saattaa kuulua sitten kaiken näköisiä luontoääniä. Linnut laulaa ainakin, sitä kuuluu ihan varmasti. Mutta tuossa hetki sitten oli ruuhonleikkuria ja moottoripyörää ja muuta vastaavaa. Toivotaan, että niitä ei nyt sitten enää tulisi. Aivan ihana lämmin kesäpäivä. Ja mulla on pitkästä aikaa mahdollisuus kuvata. Mä kuvasin tänä aamuna 7 päivää 7 aloitusta haasteen ensimmäisen pätkän. Mä aion tällä viikolla kuvata sitä. Katsotaan kuinka siinä käy. Mä en näytä sitä aloitusta tässä videolla, mutta eikä siinä nyt olisi vielä paljon mitään nähtävää. Mutta päätin nyt, että jos kuvaisi tänään ihan oikean kokonaisen jaksonkin. Tosiaan edellisestä jaksosta on yli 2 kuukautta. Mä kuvasin sen joskus ihan maaliskuun lopussa. Tässä on ollut kaikenlaista muuttotouhua ja muuta, mutta nyt mä olen vihdoin saanut muutettua tänne. Ja tällä viikolla mulla ei ole niinku mitään sellaista varsinaisesti pakollista ohjelmaa. Mä olin suunnitellut niin, että mä saan levätä tämän viikon, jos mä oon muuton jälkeen ihan poikki. Mutta se muutto meni pikkusen niinku kevyemmin toi viimeinen viikko, että siinä ei jäänytkään ihan niin paljon sitä tekemistä sille viimeiselle viikolle. Niin. Mä ehdin jo levätä tossa vähän muutaman päivän ja nyt tuntuu siltä, että tässä ehkä jaksaisikin jotain. Mulle siis sopii mun nää lämpimät. Mun kroppa voi niin paljon paremmin, kun on lämmintä. Nautin siitä. Ja tähän mun piti sanoa, mutta tuntuu nyt vähän tuulevankin. Toivottavasti se ei häiritse sitten kauheasti tässä. Mutta ehkä mennään sitten asiaan. Eli mulla mä en ole ihan hirveästi ehtinyt kautta jaksanut neuloa tässä näiden 2 kuukauden aikana. Mä oon kyllä neulon yhden salaisen testineule villatakin, jota mä en voi näyttää. Mulla on tällä hetkellä kesken 1 salainen testineule, jota en myöskään voi näyttää. Mutta sitten muuten mun ainoat valmiit tällä kertaa on ne mun tuunausprojektit, että mulla ei niinku sellaisia alusta loppuun nyt neulottuja niin kuin valmiita ollenkaan. Eli ne oli ne pitkät ylipolven villasukat, joista mä sitten tein 4 sukat. Eli mennään heti niihin valmiisiin. Mulla on tossa takana toi tietokone, niin aloitan nyt vaikka näistä. Mä en muista missä järjestyksessä mä oon edes nää tehnyt. Eikä sillä nyt niin väliäkään. Mutta tässä on se sukkien niin kuin jalkateräosa. Eli näihin on neulottu vaan tänne tää resori. Ja mä päätin neuloa tällaisen pitkän resorin, jotta sen voisi tarvittaessa vaikka niin kuin taittaa näin. Jolloin saa näistä sukista pikkusen rauhallisemman väriset, jos haluaa. Tai muutenkin. Siinä on niin kuin enemmän mahdollisuuksia sitten käyttää niitä eri tavoin. Ja niin. Mä oon, siis kaikki nämä on 3,25 puikoilla tehty. Ja
Tää lanka on Pirtin Kehräämöstä sukkalankaa, eli sadassa, jossa on nailon vahviste ja siinä on 100 grammassa 230 metriä ja väri on luumu. Ja mä en itse asiassa tiedä kuinka paljon näihin sukkiin meni, koska mä käytin sitä samaa sitten myös. Mulla oli sitä 200 gramman kirää, tai saattoi olla vähän reiluja kirjakin. Mä punnitsin ne kyllä ennen, että mä tiedän sen yhteismenekin, mutta en muistanut punnita niinku väliaikatietoja. Eli näihin sukkiin on sitten käytetty myös samaa lankaa. Eli tänne on myös tehty tällainen pitkä 2 oikein 2 nyri resöri. Ja sitten tonne tuolta nämä vairat oli aika leveähköt mun jalkaan. Täällä on vissiin näissä jo, niin kuin näissä varsissakin joku kavennus, mutta sitten mä tein tonne kavennuksia tonne. Ja sitten tällainen ihan lappukantapää sileänä neuleena ja ranskalaisella käännöksellä. Pikkusen jouduin miettimään, että miten tää nyt tehtiinkään, koska mä en ole tehnyt vairasta verpaisin sukkia niin pitkään aikaa. Näihin tein kärkeen tämmösen ihan leveän nauhakavennuksen ja viimeiset silmukot on vaan vedetty sieltä. Tää lanka siis niitten läpi ja nää on ihan sileät. Ja yhteensä näihin 2 sukkiin meni tätä Pirtin Kehräämön lankaa 142 grammaa. Mulla ei tässä nyt oikein tilaa näille neuleille, niin heittelen ne tonne. Sitten tässä näyttää olevan tää vairan yläosa, eli tää on se alkuperäisten sukkien resori ja sitten toi vairan yläosa. Ja koska nekin oli sitten sen verran tietysti leveät, niin mä oon tehnyt tänne näitä kavennuksia. Ja samanlainen sillä neulettu ranskalaisella käännöksellä oleva lappukantapää. Ja näihin tein tämän kärkikavennuksen tälleen omaan tapaani, millä mä tein ennen, mutta en kyllä ihan muistanut, että miten mä oon tehnyt. Niin vähän tuli tästä tämmönen suipompi, mutta ihan hyvin se meni jalkaan. Tai ihan hyvältä näytti mun jalassa. Ja näissä lankana on Pirtin Kehräämön Teku sukkalanka. Eli näissä on myös nailon vahvike. Ja sitten näissä on Texel-rotuisten lampaiden villaa. Muistaakseni siinä oli kyllä muutakin villaa. Ja näihin meni – 81 grammaa tätä. Tää on ihan verisininen tämä. Ja sitten oli vielä neljännet tämmöiset paksut sukat. Ja näihin on tehty myös 2 oikein 2 nyrin joustinta, aika pitkä pätkä tonne. Sitten näihin mä tein nilkkaan. Nää on itse asiassa mä oon tehnyt ekana. Näihin mä tein tuohon nilkkaan tollasta joustinneuletta. Ajattelin, että kavennan niinku sen avulla. Tai siis taisin kaventaa niinku tuolla heti ja sitten tehdä joustinta vai millään. En mä edes muista enää miten mä tän tein. Mutta joka tapauksessa tein sitten myös joustinneuletta tuohon jalkapöydän päälle 2 oikein 2 nyrin joustinta. Ja näissä on myös tämä sileänä neuleena neulettu ranskalaisella käännöksellä oleva lappukantapää. Ja näissä näyttää olevan leveä nauhakavennus ja mä oon jatkanut joustinneuletta ihan tonne loppuun asti. Näissä on lankana 7 veljestä, mun itse värjäämä. Ja mulla oli sitä 100 grammaa jäljellä. Se on ollut alun perin siis 150 gramman kerran. Ja näihin meni 98 grammaa, että mulla jäi ihan semmonen pieni jämä. Sellaiset on mun valmiit työt. Mitä on tosiaan valmistunut nytten. Ne oli se mun tuunausprojekti. Ja katsotaan nytten kuinka luultavasti noita tulee kyllä ihan käytettyä. En ole vielä käyttänyt. Ei ole
ei ole ollut nyt niin akuuttia tarvetta, niin ajattelin, että näytän ne täällä ensin. Joo, ja sitten mä aion näyttää sellaiset keskeneräiset, jotka on edistyneet tässä sen verran, että niin kun, enemmän kuin muutaman silmuka. Mä en ole ihan varma, että onko mä edistänyt joitain silmukoita noita muita, mutta keskeneräisiä siis on enemmänkin kuin nämä, mitä mä nyt näytän. Joo. No mä aloitan nyt vaikka näistä, mitkä mulla on tässä. Nämä on viimeiseksi aloitettu. Mä tarvittiin tässä muutama viikko sitten mukaan otettavan jonkun helpon neuleen, että kun oli tilanne, että mä olisin saattanut joutua odottamaan jonkun aikaakin ja loppujen lopuksi en sitten ehtinyt siellä. Mulla oli siis mukana lankakerä, joka oli siis tämä Pirkanmaan kotityön kirjopirkkaa lankaa, eli tää on ihan sukkalankaa, 75 villaa, 25 polyamedia ja 100 grammassa on 420 metriä. Eli tuollainen sininen, kirkas, vähän violettiin vivahtava ehkä. Niin ehdin sitten silloin oikeasti suunnilleen aloittaa ihan pikkusen vaan. Mutta nämä on ollut sitten hyvät tässä, kun on tarvinnut sellaista pientä neuletta, jota ei tarvitse ajatella, voi vaan tehdä. Niin noi kärjet tosiaan oli sillä langalla. Näissä on sitten noita joulukalenterista. Tuossa on yksi 5 gramman jämä, joka on neulattu puoliksi näihin sukkiin. Ja nyt tässä on sitten seuraavat 5 gramman jämät kumpikin niin kumpaankin sukkaan. Tai mä en tiedä, kun nämä on hyvin eri kokoiset, onkohan tää vähän isompi jämä, mutta ja nyt mä oon katsonut, että tästä tulee ajatus oli, että teen jotain ihan ei yhtään mun veristä ja jotain vähän tällaista reikään kirjavaa. Mutta nyt musta alkaa tuntua, että tästä tulee vähän turhankin reikään kirjavaa, jos mä jatkan näillä kovin pitkälle. Et mä luulen, että mun pitää kaivella jostain joku hermaa tähän väliin, koska tuossa ekassa mini-jämäkerässä oli semmoista harmaata ja se näyttää ihan kivalta, niin vähän rauhoittaa sitä sitten. Jos nyt sais tänne vaikka jotain tummaa harmaata ja tänne ja sitten jotain vähän vaaleampaa. Jotenkin silleen täytyy varmaan aika pian etsiä jotain, niin ehkä mä en neulo sitä nyt sen pidemmälle. Mutta sitten taas seuraavat sukat. Eli mulla oli tästä roosanauha-kuvastosta nämä Ingrid-sukat kesken. Ja on edelleen siis kesken. Mä oon ollut tuolla, missä on toi niin viimeksi. Eli mä oon sitten sen jälkeen vähän matkaa ja jatkanut noita kiilolisäyksiä, tehnyt sitten kantapään ja sitten tehnyt vähän matkaa varttoa ihan silleen oikein pohjaverillä. Niin ja kuten siis näkyi, niin näähän ei ole mitenkään, oikeasti nämä on vaan saanut inspiraatio ja toi kirjaneule on otettu noista sukista. Eli ohjeen mukaan ne tehtäisiin vairasta alkaa ja mä aloitin varpaista. Ja mä tein tosi innoissani tämän kirjoneuleen ja sitten tää eteni vähän hitaammin. Mut sitten kun oli tarvetta kuitenkin sellaiselle helpolle neuleelle, niin sitten täältä tää eteni kyllä ihan aika nopeastikin tänne. Ja sitten nyt tää jämähti sitten tohon, kun olisi pitänyt aloittaa toi kirjoneule tänne varteen. Niin jostain syystä se ei nyt yhtään kiinnostanut. Nyt mä oon saanut sitä ihan pikkusen aloitettua, mutta ei edelleenkään ihan hirveästi kiinnosta neulos sitä, niin katsotaan milloin nämä sitten tästä etenee. Mutta ei näillä ole mitään kiirettä, mä en edes tiedä kenelle nämä tulee ja mihin nämä menee, niin toi. Neulo on sitten kun taas huvittaa tehdä kirjaneuletta. Ne on ainakin sitten tällainen täällä aloitettu. Ja lankanahan näissä oli roosanauha sukkalanka, toi harmaa. Se on kans ihan perus villasukkalankaa. Ja sitten
sitten näissä oli kans joulukalenterista minejä. Eli mä sain yhdestä tommosesta pinkistä 5 gramman jämälanka joulukalenteri ministä näin. Ja nyt mulla on sitten toinen, josta teen molempiin sukkiin. Katsotaan, riittääkö tää sitten samalla lailla, koska se meni just tohon. Pitäisi riittää, mutta voihan se olla, että tossa on pikkusen vähemmän tai niin. Tai mä teen vähän löysempää tai jotain, niin sitten. Mutta mulla oli siellä vielä jotain pinkkiä, että mä saan ne kyllä sitten loppuun, jos vaikka toi lanka loppuisi. Mulla on vähän huonosti tässä tila, niin mä joudun heittelemään niitä tonne pois tieltä sitten. Joo, seuraava keskeneräinen on tämä puuvillainen kesäpäällinen näihin tuoleihin. Tai siis tässä on tämä toinen ja toinen tuolla toisella puolella. Yllättävän hyvin tämä villainenkin on toiminut näillä helteilläkin, mutta olisi ehkä ihan kiva saada tämä puuvillainenkin pertsiva valmiiksi, mutta en tiedä milloin saan. Mulla on taas nämä siis 2 tässä. Nämä on nyt samalla puikolla, niin tää on joka hankala näyttää. Mä oon viimeksi ollut tuolla mielestäni. Tämä merkki on luultavasti sitä verran. Eli että mulla oli tehtynä toi niin kuin suljettuna neulena toi yläosa, huppuosa tehtynä, ja nyt sitten olen tehnyt tätä tasona tai näitä. Ja olen tosiaan neulonut molempia yhtä aikaa. Ja 4,5 millin puikoilla. Nyt mun pitää varmistaa, oliko nämä 4,5 vai 4? Vaikka ei sillä varmaan ole mitään väliä oikeesti. 4 millin puikot. Joo, mä rupesin katsoa, että nämä ei näytä ihan 4. 4 millin puikot, kaksinkertainen lanka. Eli toisena lankana mulla on tähän asti koko ajan ollut tämä. Tää oli joku Järvuun tämmönen ohut verseroitu puuvillalanka. Tämmönen beike. Ja tää on nyt loppuun tässä. Että sitten täytyy miettiä, että miten mä jatkan. Ja sitten on näitä sinisiä. Tuolla oli aluksi noita vaaleampia, mutta nyt mulla on ollut pitkän matkaa tässä toi Dropsin Safran ja tämmöistä sinistä, kun mulla oli sitä useampi kerran. Ja se loppui nyt just. Niin mun täytyisi kaivella näitä, että tää on jäänyt nyt siihen, että mun täytyisi kaivella näitä mun puuvilla lankoja, että miten mä saan tästä sitten fiksun näköisen loppuun asti. Tää alkaa olla suunnilleen siinä kohtaa, että toi selkänojaosuus on tehty, että se ei nyt ehkä niin paljon haittaa, vaikka se tulisi sit vähän erivärinen tää istui osa siinä. Kuitenkin täytyy kaivella vähän noita lankoja ja mallailla ja summitella, että miten niistä saa sitten sen kivasti. Joo. Ei siitäkään nyt sen enempää. Olisi tietysti ollut ihan kiva, kun se olisi ollut näille helteille valmis, mutta ehkä kesällä tulee vielä sitten lämmin. Ja täällä pussissa on tää mun vaaka. Tää ei ole nyt pitkään aikaan taas edennyt. Tää eteni silloin huhtikuun lopussa ainakin siellä neuleleirillä ja niillä tienoilla, mutta en muista, onko mä tehnyt sen jälkeen paljon yhtään tätä eteenpäin. Täälläkö ei ole mitään merkkiä, että missä mä oon ollut viimeksi. No, mä en nyt muista yhtään missä mä oon ollut viimeksi. Mutta en ollut ainakaan hihoja erotollut. En mä nyt kyllä ole kovin paljon hihojen erotolun jälkeen neulonut tätä vieläkään, mutta hankala näyttää. Onks mulla tuolla? Tässä on 3,25 millin puikot ja lankoina on louhitteriluolan kytöläistä värissä hopea ja bysantti. Ja koko on jotain omaa sovellusta, koska lanka on ohuempaa ja neulehtiheys on jotain mitä on. Mutta ohje on siis Anna Johannan vaaka. Se neuletakki. Joo.
Se on nyt tosiaan, ei ole edennyt vähän aikaan taas. Mutta kyllä se siitä. Ja sitten, täällä on, tää oli se Anna Johannan myös ohjeella, niin ne Raperperi neulehaidan ohjeella tämmönen. Täällä näyttää olevan tuolla. Tuolla olen ollut viimeksi, että ei tää nyt 2 kuukaudessa ihan kauheasti ole edennyt, mutta on saanut hihat eroteltua. Ja tää on kans, tää koko on jotain sovellettu, koska mun neulettiheys on tiiviimpi, niin mä joudun tekemään isompaa kokoa tai soveltaa vähän omiani. Ja tosiaan mä sovellan myös sillä tavalla, että se ohjeen mukainen tehdään kaksinkertaisella mohairilla yksivärisenä. Tai siis niin, ne mut niinku yksiväristä briossa ja mulla on 2 väristä. Patenttineuletta tämä. Ja tässä muuta. Tässä on 3,5 millin puikot ja lankoina mulla on tosiaan tässä sitten toi harmaa on Nurjan mohair ja värissä Afrikan tähti ja sen kanssa yhdessä mulla on Malabarikon leissiä värissä SFO Sky. Ja sitten toisena värinä mulla on edelleen tämä Malabergo Mechita värissä Poipu, mutta tätä mulla on vain tämä yksi kirja, eli mä joudun sitten aika jossain kohtaa ottaa jotain muuta. Mulla on katsottuna siihen vähän sellaisia sopivan värisiä lankoja. Katsotaan sitten, miten mä sen värinvaihdon teen, että raidotanko jotenkin vai vaihdanko vaan. Joo, sellainen. Oikein ihania näistä tulee, mutta en tiedä milloin sitten etenevät ja muuta, koska tosiaan mulla on nyt se salainen testineule kesken. Ja sitten mä aion aloittaa ne 7 uutta työtä tällä viikolla, niin voi olla, että näin nyt sitten taas kauheasti etene. Mutta niin. Mua ei haittaa. Mä en tiedä, noi on ollut jotenkin sellaisia, että kun mä olisin kaivannut sellaista tarpeeksi tarvinnut tähän sellaisia ihan jotenkin helppoja neuleita, niin nyt ei ole oikein ollut kesken sellaista. Niin, no tosiaan en mä ihan kauheasti saanut neulottua, että mä en oo aloittanut mitään muuta. No sukat vai? Ja sitten tietysti ne testineuleita. Joo. No mä ajattelinkin, kai niin jotain. Mut mä luulen, että mulla ei ole tässä tällä kertaa oikeastaan muuta asiaa. No sen mä voisin sanoa, että mulla on päällä tässä tällainen Blockwallahin pellavasta neulottu paita, jonka nimeä ja suunnittelija mä en osaa lausua, mutta kirjoitan ne tähän, kun paita oli joku Rastrel nimeltään ja se suunnitteli joku Atelier de jotakin.
Mutta kun mä en osaa niitä edes lausua, enkä nyt muista. En muistanut ottaa sitä vissiin tuohon aukikaan sitä koneelle. En jaksa etsiä, kun mä oon neulonut tän jo 2018. Löytyy mun Ravelry-projekti-sivu, jos joku haluaa käydä katsomassa ja nähdä sen mun päällä kuvat ja muuta, niin mä laitan sen linkin tuohon alle. Kylläpäs linnut innostu. Ja silleen, mutta joo, tää on yksi mun tämmönen kova kesäpaita. Tää lanka ei ollut hirveän mukava neuloa, mä muistan vieläkin, kun se oli aika semmoista kovaa ja jäykkää ja sitten siitä lähti ihan järkyttävästi väriä, kun mä sen sitten lopulta kastelin ja kaikkea sellaista. Mutta tää on ollut tosi kiva tuntuneen sitten neulottuna ja päällä ja silleen. Ja tosiaan tää on monta vuotta vanha, mutta edelleen niin kuin täysin ihan tosi hyvä. Ja olen kuitenkin käyttänyt tätä ihan kesäisin kylläkin vaan, että jostain syystä ei ole tullut sit käytettyä, vaikka periaatteessa on, että musta vois, niin ei oikeastaan ole kauheasti kuitenkaan tullut sitten talvella käytettyä. Mä oon miettinyt, että mä haluaisin ehkä sellaisia kesäpaitoja enemmän, just tällaisia lyhythihaisia niin teepaitoja, ihan sellaisia tai en mä nyt ihan ehkä peruspaitoja. Tai no siis, mutta kuitenkin sellaisia peruspaitoja, että niitä voisi käyttää sitten myös talvella niin kuin villatakkien kanssa ja näin, ihan niin kuin käyttää noita normaaleja teepaitoja, niin olisi ihan kiva, jos neuloisi semmosia, että ei olisi pelkästään kesäkäyttöön. Joo, mutta ehkä mä en nyt höpise tässä sen enempää. Mä alan olla aika väsynytkin, että tästä ei ehkä ainakaan mitään jutut parane. Ja tosiaan en sitten yhtään tiedä, että milloin kuvaan seuraavaa jaksoa ja milloin mä edes editoin tän, kun en mä tänään jaksa editoida. Niin ehkä huomenna. Tai katsotaan milloin saatte tämän katsottavaksi tämänkään jakson. Ja sitten tosiaan seuraavasta jaksosta en tiedä yhtään milloin sitten kuvaan, kun mä nyt tämän viikon kuvaan niitä pätkiä, niin sitten periaatteessa tässä kesällä, jos nyt niin kun kaikki menee ihan silleen, niin mulla pitäisi olla ihan hyvin aikaa ja toivottavasti vähän enemmän jaksamistakin kuin mitä talviaikaan, niin sit vois kuvailla. Päivis Crafts podcastin Päivi kuvasi semmosen kesäpaidoista ja joku muukin. Mevi. Niin, mikä se on? No, mutta kuitenkin niin semmoset kesäpäitäjaksot. Ja mä mietin, että kiinnostaisiko, jos mä kaivaisin mun kaikki kesäpaidat tuolta. Mä oon kuitenkin jonkun verran niitä tehnyt. Niin muitakin kuin tämän. Niin jos mä kaivasin ne ja kuvaisin jonkun sellaisen erikoisjakson sitten niistä. Kun muuten mulla ei nyt, kun mä neulon sitä salasta testineulutta, siinä menee vielä jonkun verran aikaa ja tässä on kaikkea puutarha- ja pihahommia, niin ei tule ehkä ihan niin paljon nyt neulottua ja valmista ja edistystä ja muuta, ettei ole niin paljon näytettävää, niin voisi tehdä jonkun sitten. Voisi tehdä jotain erikoisjaksojakin, jos sellaiset kiinnostaa. Että tuohon alle voi kommentoida sitten tämän videon alle, jos haluatte, että jonkun. Ja muitakin ideoita voi kyllä laittaa, että onko jotain erityisjaksoja. Mulla on täällä useampi hämähäkki tuossa kaverina. Siis tuossa seinää pitkin kulkee. Joo. En tiedä, halusitteko kuulla sitä. Toivottavasti kukaan ei pelkää hämähäkkää niin paljon, että mä mainitsen hämähäkit, niin on jotenkin kauhistuttaa. Joo.
Joo. Sitten myös mitä mä oon miettinyt, että jotain tosta noita pihapuutarhajuttujakin vois ehkä yrittää kuvailla. Tai siis, niin, en mä tiedä mitä mä osaan ja mitä mä saan kuvattua, mutta koska siihen tosiaan mulla nyt menee kans sitten voimia ja aikaa tälleen kesällä. Paljon enemmänkin haluaisin laittaa, mutta aika paljon mä oon, siis yllättävän paljon mä oon nytkin saanut kyllä laitettua. Joo, mutta oikein ihanaa kesää kaikille. Toivottavasti ette läkähdy ja pystytte nauttimaan kesästä, tekin jotka ette tykkää näistä kuumista. Ja mä toivon vaan niin kuin oikein tällaista ihanaa lämmintä kesää. Vaikka ne nyt kyllä lupaskin vähän viileämpää tälle loppuviikolle. Joo, mutta pidemmittä puheitta. Nähdään seuraavassa jaksossa. Toivottavasti jossain kohtaa. Moi moi!